Tulin minä kaapista ulos, ja arvaa mikä oli lopputulos. Sanoi mulle töissä pomo, painu tältä vittuun homo. Tulin minä kaapista ulos, ja arvaa mikä oli lopputulos. Sekosi vaimolta vintti, kun olikin äijä hinti. Palle, ska du komma lite? Det gör jag faktiskt. Tulin minä kaapista ulos, ja arvaa mikä oli lopputulos. Olikin iskä meidän, rekani ruskean reijän. Tulin minä kaapista ulos, ja arvaa mikä oli lopputulos. Vaikka kaunis on Annan anus, niin rakkaampi onkin Janus. Tulin minä kaapista ulos, ja arvaa mikä oli lopputulos. On mielessä aina peppu, kantaja onkin heppu. Mikä tää Jannu on? Piersaukko. Ihana. Kypä, näin mä katon ryntäilen täältä.